No niin, tervetuloa kaikille kuuntelemaan SivilPointin webinaaria. Ja tänään meillä on aiheena paikkatietojen käyttäminen AutoCAD Map 3D:ssä ja Autodesk Civil 3D:ssä. Eli käydään vähän näitä toimintoja, mitä nimenomaan näissä ohjelmissa on paikkatietojen käyttämiseen. Ja chatin kautta voitte esittää kysymyksiä, vastaan joko tässä esityksen aikana tai sitten lopussa vähän tilanteen mukaan niin kysymyksiä, mutta tosiaan sieltä kautta voi sitten kysellä. Ja tosiaan mun nimi Simo Vänskä ja ohjelmistoasiantuntijana SivilPointilla ja muun muassa Autodeskin softien kanssa paljon teen töitä ja toki myös muidenkin, mutta Autodeskin softat tunnen hyvin pitkältä ajalta. Ja tässä sitten tämän päivän sisältöä vähän, mitä käydään läpi. Eli esittelen tuossa vähän erilaisia paikkoja, mistä saa noita paikkatietoaineistoja. Sitten käydään vähän läpi noita paikkatietoformaatteja, mitä pystytään suoraan näissä AutoCAD-pohjaisissa tuotteissa käyttämään. Ja sitten katsotaan vähän eri tapoja käyttää niitä tuolla AutoCAD-puolella, eli siellä on kaksi eri periaatetta. Voidaan muuntaa niitä tietoja DVG-formaatti, eli AutoCADin natiiviformaattiin, tai sitten tuollainen vähän uudempi tapa on paikkatietojen käyttäminen suoraan siinä alkuperäisessä formaatissa. Pääpaino ehkä tässä suoraan käyttämisessä. Sivutaan vähän tätä DVG-formaattiin muuntoa myös tuossa demossa. Jos katsotaan, mitä aineistoja Suomesta on saatavilla, niin toki löytyy myös muutakin kuin avointa tietoa, mutta avointa paikkatietoa on hyvin paljon saatavilla, niin nostin niitä nyt tässä jotain tärkeimpiä esille. Eli paljon tietoa, jota voidaan hyödyntää sitten ihan suunnitteluapuna. Ja esimerkkeinä varmaan maanmittauslaitoksen palvelu on tunnetuin. Sitten on geologian tutkimuskeskus. Ympäristöhallinnolta löytyy Suomen ympäristökeskuksen palvelu, mistä saa erilaista tietoa haettua. Väylävirasto, Traficom, HSY, tilastokeskus, kaupunkien omat aineistot ja niin edelleen. Ja täällä on sekä ihan tiedostopohjaista tietoa ladattavissa, mutta sitten monet tarjoaa noiden rajapintojen kautta sitten tietoa myös, eli löytyy vähän eri formaateissa, riippuen vähän mitä tietoa sieltä jaetaan. Sitten jos katsotaan näitä muita paikkatietoaineistoja, niin toki on sitten ihan eri palveluntuottajien tuottamaa aineistoa. Sitten otin tuossa tuon meidän ihan lemmyymän PointScene-palvelun esille. Eli PointScanellä pystyy noita pistepilviä hallitsemaan ja julkaisemaan niitä. Ja pistepilviä pystyy ihan rasterikuvana katselemaan. Eli se tekee tavallaan pistepilvistä semmoisen orttokuvan näköisen esityksen. Sitä saadaan katseltua AutoCADin puolella. Samoin PointScanellä on tuommoinen hankekarttapalvelu noiden projektien liikennejärjestelyjen luomiseen, niin siitä saadaan myös sitten tiedot suoraan tänne AutoCAD-puolelle. Ja tuosta meidän YouTube-kanavalla löytyy tuommoinen webinaaritallenne. Voitte sen käydä myös katsoa, jos on jäänyt toi katsomatta ja kiinnostaa nuo pistepilvet, niin sieltä löytyy tallenne ihan avoimessa jaossa. No sitten näitä formaatteja, mitä Map ja Civil 3D pystyy käyttämään, niin siellä on hyvin paljon eri formaatteja. Paikkatietokantoja on yleisimmät paikkatietokannat löytyy sieltä. Löytyy rajapintoja VMS, niin rasteriaineistot VFS, vektoriaineistot ja sitten löytyy tuo VMTS, löytyy tuosta 20.21 versiosta. Eli uusin mappi tai siviiliversio, niin se löytyy sieltä. Ja sitten on tiedostopohjaista formaatteja paljon. Tuossa vaan esimerkkejä, mitä pystyy käyttämään. Ja rasteritiedostoja, niitä on lukuisa
lukuisia formaatteja, niitä en lähtenyt edes tuohon listaamaan, niitä on niin pitkä lista, mutta hyvin kattavasti eri formaatteja pystyy tuomaan myös rastereissa. No, georeferoituja pistepilviä myös voidaan tuoda. Ja sitten on vielä tuommoinen suhteellisen uusi Autodesk Connector for ArcGIS, eli tämä on oma toiminto sitten tuohon ArcGIS Online ja Enterprise-tietojen hakemiseen. Eli tämä löytyy myös, olikohan se 2020 vai 2019 joku päivitysversio, missä se tuli tuo ensimmäisen kerran. No sitten, jos katsotaan nämä tavat hyödyntää sitä aineistoa AutoCADin puolella, niin me voidaan tämä perinteinen tapa muuntaa ne DVG-formaatti, eli siellä on import-komento, millä saa sitten DVG-formaattiin paikkatiedot ominaisuustietoinen tuotua. Ja ne on ihan normaaleja DVG-tietoja, sitten niitä voi käyttää kaikilla samalla tavalla kuin muitakin DVG-aineistoja, kaikki AutoCAD-toiminnot on käytössä. Sitten tuon mapin ja sivilin mukana tulee näitä paikkatietotoimintoja myös, eli saadaan me sellaisia hakutoimintoja, paikkatietoanalyysiä, teemakarttoja tehtyä, ja siinä on se ominaisuustiedot mukana, niin voidaan niitäkin hyödyntää näissä analyyseissa ja hakutoiminnoissa ja vaikka teemakartoissa. Ja lisäksi on mahdollista viedä sitten se DVG-tieto myös muihin paikkatietoformaatteihin, eli siellä on oma export-toiminto sitten mukana. No sitten tämä uudempi tapa on käyttää suoraan alkuperäisessä formaatissa näitä tietoja. Ja siinä tämmöisellä Map Connect-toiminnolla kytkeydytään suoraan siihen lähtötietoon, eli ei muunneta sitä DVG:ksi välissä, vaan meillä on vain tiedosto auki ja siinä on vain sitten linkitys siihen paikkatietoon, jota muokataan tai käsitellään siinä alkuperäisessä formaatissa. Ja tämän esitysasua ja teemakarttoja, tai esitysasua voi muokata ja sitten voi tehdä noita teemakarttoja siitä. Voidaan käyttää erilaisia hakutoimintoja, vähän niin kuin tuossa DVG-puolella, mutta sitten nämä on vähän erityyppisiä nämä käyttöliittymältään tässä, kun käytetään suoraan lähtöformaatissa. Ja sitten voidaan analysoida tietoja ja sitten on myös tuo geometrian ja ominaisuustietojen editointimahdollisuus, eli pystytään myös, jos niin halutaan, niin editoimaan niitä tietoja myös täällä AutoCADin puolella. Eli ne suoraan menee ne muutokset sitten, jos meillä olisi vaikka joku ESRin seippitiedosto, niin me voitaisiin sitä seippitiedostoa suoraan muokata ja muutokset tallentuu sitten siihen seippitiedostoon. Ja sitten on myös mahdollista tuommoinen tietojen siirtäminen eri formaattien välillä, eli on tuommoinen bulk copy-toiminto, jolla pystyy sitten siirtämään eri paikkatietoformaattien välillä tietoa, vaikka tiedostosta tietokantaan ja niin edespäin, eli siinä on aika paljon vaihtoehtoja. No sitten noista georeferoiduista rastereista, niin voidaan tuoda tuommoinen map e-inset-komento on käytettävissä, mutta tässä tapauksessa rasterikuvien pitää olla samassa koordinaattijärjestelmässä kuin se muukin tieto siinä kuvassa. Jos haluaa tehdä semmoisen muunnoksen, niin sitten voi käyttää tätä edellä mainittua data-connectia. Se osaa myös tuoda rasterit ja se osaa myös muuntaa sen oikeaan koordinaattijärjestelmään lennossa se aineisto. Eli jos on vaikka GK-järjestelmässä joku suunnitteluprojekti ja haetaan vaikka maanmittauslaitoksen aineisto, joka on tuossa TR35-järjestelmässä, niin tämä osaa se data-connect osaa tehdä sen muunnoksen myös siihen lennossa. Ja sitten on myös tämmöinen geomap-komento. Se on sisäänrakennettu tuonne, että saa hyvin nopeasti Bingin karttapalvelusta haettua taustakartat. Vaatii, että ollaan kirjauduttu semmoisella Autodesk ID:llä, jolla on oikeus tuohon palveluun. Se pitäisi kuulua tuohon kyllä lisenssiin automaattisesti, eli se pitää vaan sitten riippua vähän lisenssityypistä, niin pitää ehkä käydä erikseen vielä aktivoimassa, tai sitten jos on tuommoinen uuden tyyppinen signin lisenssi, niin se tulee automaattisesti siinä. No sitten tästä ArcGIS-konnektorista, mä en tänään sen enempää tässä siihen paneudu, siitä on ollut aiemminkin tuo webinaari jo, siitä löytyy sitten lisätietoa siellä, mutta periaate on se, että voidaan kytkeytyä
ArcGIS Online tai Enterprise-portaaliin, ja sieltä voidaan suoraan kytkeytyä mapillä niihin tietoihin. Jos on editointi sallittu, niin pystytään myös editoimaan noita tietoja. Tuo editointi tuli tuossa AutoCAD Map 2021 versiossa käyttöön, mutta tosiaan näitä aiemminkin on voinut jo käyttää sitten noita tietoja. No sitten Civil 3Dssä on mahdollisuus myös muuntaa ne tiedot Civil 3D-objekteiksi, ja sitten voidaan Civilistä myös julkaista tietoja takaisin sinne ArcGIS Online, jos on oikeudet kunnossa. Ja sitten vuosta pistepilvistä vielä sen sanoa, tänään ei niihin sen tarkemmin paneuduta, mutta jos haluaa noita georeferoituja pistepilviä tuoda, niin pitää tuolla Autodesk Recap-sovelluksella käydä avaamassa, että se muuntaa ne sopivaan formaattiin Autodeskin tuotteille. Ja sitten sitä voidaan joko tarkastella siellä ihan pistepilvenä, tai sitten Map3Dessa voidaan tehdä rasterimuotoista pintamallia, tai Civil3Dessa ihan tinipintamallia siitä aineistosta. Jees, mutta mennään nyt tuohon demoon tarkemmin katselee sitä ihan käytännössä, miten nämä toiminnot toimii. Ja tosiaan mulla on tässä ihan Civil 3D käytössä, ja mulla on tässä nyt näette, tämä käyttöliittymä on tämä Mapin käyttöliittymä, eli jos on Civil 3D käytössä, niin siinä sisältää tuon AutoCAD Map 3D automaattisesti, eli siinä on valmiina nämä Mapin toiminnot, ja tästä jos katsotaan esimerkiksi tuosta hammaspyrän kautta, tai sitten tuosta jos vaihdetaan käyttöliittymä, niin tuossa näkyy, että oletuksena Civilissä on tuo Civil 3D workspace, mutta tuosta saadaan sitten se mappi käyttöön. Eli toki nämä komennot toimii myös siinä Civilin käyttöliittymässä komentorivin kautta sitten. Otetaan tuosta vaikka, avaan tuollaisen pohjakartan tuosta Tampereen alueelta. Ja tuosta käyttöliittymästä voisin vielä sanoa sen verran, mä näytän ihan hyvän komennon tuossa siviilikäyttäjille, eli tässä tilarivillä täällä alhaalla, niin tässähän juoksee nuo koordinaatit, ja niistä aika hyvin voidaan päätellä, että okei, me ollaan GK24 alueella, ollaan Tampereella, ja sitten vielä tuossa toi koodi nähdään tuossa, kaksi ekaa numeroa tuossa, niin kertoo sen kaistan. Mutta siviilissä ei näy tätä koordinaattijärjestelmän määritystä tässä automaattisesti. Mapissa se on, mutta siviiliin sen saa tällaisella komennolla kuin map status bar. Eli tuommoinen komento, kirjoitetaan se ja sitten otetaan vielä tuosta show. Niin tässä se näkee suoraan tämän näyttää tuon koordinaattijärjestelmän. Ja oletuksenahan tässä ei ole mitään koordinaattijärjestelmää valmiina, ellei joku on sitä käynyt laittamassa. Ja kun näitä paikkatietoja käytetään, niin tämä on hyvin tärkeää, että tähän käydään laittaa se oikea järjestelmä. Eli täältä esimerkiksi pystyy klikkaamaan tuosta uudesta ja library, niin täältä löytyy sitten noin järjestelmät. Ja siinä vaikka kirjoitetaan GK ja vaikka 22 tuossa, niin tässä on 24, tässä 24 tuohon. Huomataan, täällä on sitten useampia määrityksiä näille GK. 24. Tässä kannattaa tsekata tämä EPSG-koodi, että se vastaa sitten sitä, mitä halutaan, että on se yksilöivä koodi, niin menee sitten järjestelmät aina oikein. Eli laitetaan sen aineiston mukainen koordinaattijärjestelmä, missä se tieto on. No mä ihan lyhyesti näytän tuon map import komennon, se vanhempi tapa, eli ihan löytyy tuolta käyttöliittymästäkin, mutta tuommoinen map import komento. Tästä mä oon ladannut esimerkiksi maanmittauslaitokselta tuommoisen shape-paketin. Ja täältä otetaan vaikka liikenne nimettynä. Täällä tarkoittaa liikennettä ja V on sitten viiva. Ja otetaan tuosta OK. Ja täällä sitten nähdään, okei, meidän piirustus on tässä järjestelmässä, mutta aineisto on tässä. Eli se tekee lennossa tuon muunnoksen. Tuossa määritetään, että mille piirustustasolle ne tuodaan. Tässä AutoCAD-kuvassa voitaisiin määrittää myös ominaisuustiedon perusteella ne tasot.
Tai sitten voidaan täältä, tai täältä otetaan myös lisäksi sitten nämä ominaisuustiedot mukaan täältä. Eli jos on NaN, niin siinä ei tule sitä mukana. Mutta tuosta päästään sitten valitsemaan ne kentät, mitä halutaan. Eli tässä näkyy se kaikki tieto, mikä siinä seivissä on mukana, ja se saadaan tuotua tänne. Ja on tuosta OK, niin se lähtee tuomaan sitä tietoa tänne. Ja huomataan, tuossa yksi karttalehti noin tuon kokoinen alueen lennossa, se teki koordinaatista muunnoksen tähän myös. Ja sitten jos katsotaan vaikka properties-ikkunassa ominaisuuksien, täältä löytyy sitten tuommoisena OPEC-datatyyppisenä tietona nämä ominaisuustiedot. Ja nämä saisi toki sitten vietyä tuonne map-exportilla sitten toiseen paikkatietoformaattiin. Mä laitan tuosta nyt noin piiloon, niin ei häiritse meitä. Noin. Toi on se tapa, millä saa DVG-formaattiin ne tiedot, ja siinä oli sitten näitä eri paikkatietotoimintoja, hakuja ja muita käytössä. No sitten täältä löytyy home-välillä, että löytyy tämmöinen connect-painike. Ehkä kätevämpi on vielä laittaa tästä view-välileheltä, niin klikata toi task pane ikkuna päälle. Eli tässä näkee sitten ne kaikki paikkatiedot, mitä tänne ollaan lisätty. Tämä on ihan hyvä siihen olla auki. Ja voidaan tuosta connectilla kytkeyty tietoihin tai tuosta data ja connect to data, ihan kumpi vaan. Ja toi data connect ikkuna aukaisee tällaisen, tai data connect painike tällaisen ikkunan, ja jos haluaisin tuohon samaan tietoon kytkeytyä, niin ottaisin tuosta tuon shapein. Lähtisin selaamaan sen oikeasta kansiosta. Ja otetaan toi sama shape. Tässä näkyy se polku, mistä se haetaan, kytkeydytään siihen. Se näyttää connect-järjestelmä, jos se ei tunnista, niin sitä niin sitten käydään kertoa, missä se alkuperäinen tieto on, missä järjestelmässä, ja sitten vaan lisätään kartalle. No, eli sama tieto, mutta vähän erinäköisenä täällä. Näyttää täällä sitten sen omana paikkatietotasona, ja sitten tuosta klikataan vaikka propertiesin. Täältäkin näkyy, että siinä on noin ominaisuustiedot mukana, mutta nämä on tämmöinen feature properties siinä. Mä nyt otan tästä tämän pois vielä näkyviltä. Mä lisään pari tuollaista, tämä on itse muokannut noista maan mittauslaitoksen aineistosta pari tiedostoa, eli noilla ihan mapin toiminnolla tässä tapauksessa on. Olen vähän editoinut niitä järkevämmäksi noita ominaisuustietoja. Kytkeydyn, olen tehnyt tämmöiset rakennukset ja tiet nimiset tiedostot tähän. Ja eli tässä on yhdistellyt useammasta karttalehdestä tätä tietoa ja sitten vähän trimmannut ylimääräiset pois. Eli tämä on ihan maanmittauslaitoksen noista aineistosta tuotu. No, täällä on hyviä. Löytyy esimerkiksi hakutoimintoja, hiiren oikealla query to filter data. Voidaan tehdä tämmöinen hakuehto, että haetaan vaikka jonkun ympyrän sisältä tiedot ja otetaan tuommoinen and ja otetaan sitten tuommoinen, että tuo luokitus täytyy olla joku tietty. Eli mä oon tehnyt tämmöiset maanmittauslaitoksen tietojen perusteella tämmöiset käyttötarkoitusluokat tuohon, otetaan vaikka kaikki asumisrakennukset tuohon mukaan. Eli tekee tällaisen haun, että kaikki tuon määritetty alueen sisällä olevat kohteet, joiden luokka on asuminen, haetaan, niin se sitten ottaa vaan ne tuohon mukaan. Ja tuosta saa sitten kuvertu filterata, niin tuosta saadaan sitten vaikka clearillä sitten poistettua se rajaus, niin kätevästi saa rajattua aineisto. No, ominaisuustietoja löytyy sen properties-ikkunan kautta, mutta samat tiedot saa myös sitten tuohon table
painikkeella tuon taulukkonäkymään. Ja täältä voidaan sitten valita vaikka kohde ja sitten zoomautuu automaattisesti sitten oikeaan kohtaan. Ja jos täältä taas valitaan joku, niin sitten täällä zoomautuu sitten oikea tieto. Eli tosiaan on vähän rajannut tuota ylimääräisiä ominaisuustietoja pois tuosta käytöstä. No sitten näitä pystyy näiden ulkoasuun muokkaamaan, eli tuosta vaikka eskillä poistoin, niin laitetaan style-painike, niin täältä pystyy sitten säätämään vaikka millä värillä halutaan esittää noin. Eli nämä on ihan vapaasti määritettävissä. Aina kun lisätään se taso, niin tuo ohjelma arpoo siihen jonkun väriin ja sitä voi sitten helposti lähteä muuttamaan. Ja täällä on sitten myös tämmöinen team-toiminnallisuus, eli pystytään tekemään teemakarttoja vaikka tuon luokitustiedon mukaan ja annetaan eri värit. Tästä voisi tarvittaessa lähteä sitten muokkaamaan näitä värejä ja muita. Mennään tuohon ihan perusväreillä nyt tässä, niin se laittaa jokaiselle oman väri sitten kullekin ominaisuustyypille. Hyvin helposti saa teemakartat tehtyä ja tuossa jos katsotaan tuossa sitten viivamaista aineistoa, niin tuosta jos otetaan vaikka teemakartta, laitetaan vaikka tuon luokituksen mukaan, eli se on 2-7 toi arvo, että laitetaan se mitä isompi tie, niin sitä punaisempi ja sitten pienemmille teille vihreitä. Se laittaa sitten noin ominaisuustietojen mukaan noin tiedot. Tai sitten jos on nopeusrajoituksia tai muuta vastaavaa, niin pystyy niitä sitten eri väreillä vaikka esittelemään, tai sitten viivan paksuudet voi säätää. Ja toki täältä sitten löytyy feature edit, niin täältä löytyy nämä editointitoiminnot, eli näitä jos on mahdollista, niin pystyy editoimaan sitten näitä tietoja. Tässä vähän tiedostoformaattien välillä pieniä eroja, että missä pystyy ja missä ei, mutta pääosin pystyy myös muokkaamaan noita tietoja. Ja sitten löytyy analyysitoiminnot täältä, eli täällä on näille, kun käytetään suoraan näitä tietoja, niin löytyy tästä ne toiminnot, mutta sitten jos tuodaan DVG, niin täältä löytyy sitten nämä DVG-pohjaisen paikkatiedon muokkausasetukset tai analyysiasetukset. Ilmakuvia, jos haluttiin tuoda, niin löytyy Insert, välilehti ja Map Import. Tai sitten jos tuodaan tällä, mikä osaa tehdä sen muunnoksen myös, niin täältä Connect to Data tai sillä Data Connect-painikkeella, niin täältä saadaan rasterit myös tuotua. Ja sitten tuo GeoMap-komento on sellainen sisäänrakennettu tähän mappiin, niin täällä saa hyvin nopeasti sitten nuo kuvat tähän tuotua. GeoMap ja klikataan tuosta noin. Aerial, niin saadaan tuo orttokuva, eli Pingin karttapalvelusta tulee suoraan nämä kuvat, ei tarvitse mitään konfigurointeja eikä osoitteita muistaa. Sitten noista rajapinnoista voisin vielä mainita, että löytyy nämä VMS, VFS, TMTS, otetaan vaikka tuohon VMS:ään. Kopioin tuonne, eli mennään vaan suoraan vaikka Tampereen kaupungin avoimen dataan tuosta, ja täältä sitten pystyisi hakemaan noita erilaisia tietoja sitten, onko täällä jotain, tässä noita vähän pienemmälle, ja täällä oli täällä on erityyppisiä, mitä sitten pystyy niitä tietoja hakemaan. Otetaan tuosta, täällä taisi olla, nämä muuttuu nämä järjestykset vähän, niin otetaan tuosta tuo käyttötarkoitusalue, tuossa oli mun mielestä ihan hyvä
hyvää dataa, eli saadaan esimerkiksi noin kaavoitustiedot tiedot sitten näkyviin tänne kartalle. Eli sitten tullut kuuluisa demo-efekti tässä vaiheessa. Joo, tästä saa niin kuin noin tiedot kyllä sitten haettua, jos se nyt ei jumahtanut toi ohjelma. Niin, sitten tehdään näin, että vedetään uudestaan toi. Eli käynnistelen tuon saman kuvan ja näytän tuon VMS vielä tuossa. Ja sitten vielä vähän tuota pointskeneä lopuksi. Otetaan tuosta tuo sama kuva auki ja menen tänne nyt VMS:ään ja otan tuosta tuon. Sama, taisi olla toi, käyttötarkoitusalueet ja laitetaan se tulemaan tuohon, jos se tulisi paremmin. Tai sitten toki voi olla joku väliaikainen ongelma tuossa palvelimella, koska se eilen tuli ihan ok toi aineisto. Jees, taitaa olla niitä, mitä tätä saadaan nyt tuossa näytettyä. Tosiaan aina nämä rajapinnat sellaisia, että aina tulee jostain palvelimelta toi ja sitä aina tiedä sitten, miten ne sieltä sitten sitä tietoa antaa. Mutta yleissäätönä toi VMS on aika varma, toimii monilla eri palvelimilla, eli se on aika pitkään ollut jo tässä mukana ja toimivaksi havaittu. Katsotaan sitten vähän Autodesk Connector Arkissia. Siitä nyt on se oma webinaari, missä on sitä esitelty, mutta tuossa näytän tuolla Pointskenen aineistolla. Eli siellä on se hankekarttapalvelu, mistä pystyy sitä tietoa hakemaan. Eli se on tehty tämä Arkis alustan päälle. Eli pystytään täällä käynnistämään tämä Arkissin haku. Ja se on tuolla Turun alueella mennään sinne hakemaan tietoja ja sitten tuosta tuollaisella hakusanalla löytyy ihan tämmöinen avoin aineisto, mikä tulee tuosta Pointskenen hankekarttapalvelusta ja otetaan tuosta vaikka jotain tasoja mukaan. Tämä hakee suoraan sitä ArcGIS Online-järjestelmästä tietoa ja hankekartan järjestelmän tiedot on siellä, eli ne saadaan suoraan tänne CAD-puolelle sitten haettua. Eli vähän samantyyppinen periaate kuin noissa VMS:ssä, mutta haetaan sitten suoraan vaan tuosta ArcGIS Online-järjestelmästä. Ja täältä tulee sitten nämä tiedot ja otetaan vielä tuosta toi tasohallinta päälle, niin otetaan vielä vaikka tuo työmaat. Yleinen tuosta pois, niin täältä löytyy esimerkiksi työskentelyalueita. Sitten löytyy rajoituksia, mitä noissa, että jos on suljettuja teitä ja muita löytyy täältä, ja sitten löytyy nämä työmaa-aikaiset liikennemerkit, sitten saadaan eri nopeusrajoituksia vaikka laitettua. Jos otetaan tuosta vaikka taulukko näkymä, niin nähdään, että noilla on sitten ominaisuustietona, että onko tai liikennemerkki vai nopeusrajoituskyltti vai mikä, tänne saataisiin tarvittaessa sitten laitettua vaikka oikean näköiset liikennemerkkisymbolit tänne sitten AutoCADin puolelle. Otan vaikka tuosta geomapin tuohon taustalle, näkyy vähän, ei tarvitse noita väriä lähteä muuttaa tuosta.
No, eli nämä saisi muutettua sitten halutun näköiseksi. Sitten lisäksi toi pointskene, niin siitä pystyy julkaisemaan sitten joko pistepilvinä tai rasterikuvina sitä pistepilviaineistoa. AutoCAD-puolella tällä hetkellä on tuettuna toi rasterimuoto, eli tapahtuu tämän VMS-yhteyden kautta. Syötetään tänne tämän pointskenen antama osoite tai se pointskenen palvelu, mistä julkaistaan, niin sieltä me saadaan sitten, se julkaisija näkee sitten sen osoitteen ja pysytään konnektoitumaan sinne. Ja katsotaan vähän minkälaista täällä on. Otetaan tuosta, toi on tehty toi kuva siitä pistepilviaineistosta ja sen saa tänne ja otetaan vielä tuon taustalle se, niin se näkyy siinä. Eli tämä tulee tänne alussa vähän karkeampana, mutta sitten zoomautuu tai tarkentuu tuo tieto. Ja periaatteessa ArcGIS-online mahdollistaisi myös näiden editoinnin näiden kohteiden, eli jos on ne oikeudet kunnossa. Mutta periaate on tässä ihan sama kuin näissä muissakin kytkeytymisissä, eli periaatteessa tulee tänne listaa myös näkyville tuo äskeiset tiedot, mitä me ollaan lisätty. Siinä on vain tuo oma painikkeensa, muuten sama periaate. Jees, ollaan saatu aika hyvin aika tässä käytettyä. Joo, tuossa hyvä tarkennus vielä tuohon pointskeneen. Reeta Helinoja tuolta, eli on niin kuin drone-orttokuva, eli drone-kuvista tehty orttokuva, eli tämä ei ole pistepilvistä tehty. Eli sellainen tarkennus vielä tuohon, mutta tosiaan sieltä saadaan se tosiaan rasterina tänne tuotua. Onko tässä vaiheessa muita kysymyksiä tullut vielä esille? Jees, ei tarvitse tässä vaiheessa. Mä laitan vielä tuon linkin tuohon chattiin, tuohon meidän palauteosioon. Ehkä voitte käydä sieltä laittamassa palautetta meille. Ja tosiaan tallenne tulee myöhemmin tuonne meidän YouTube-kanavalle. Eli ainakin sieltä sen saa sitten haettua. Eli siellä on paljon, löytyy nämä myös vanhemmat tallenteet sieltä, niin ne pystyy sieltä hakemaan. Jees, mutta jos ei ole muuta kysyttävää, niin kiitos osallistumisesta ja